turkkilaisen ylösnousun standardit. Tanko voidaan nostaa ylös kahdella kädellä, jonka jälkeen tanko pidetään hallinnassa yhdellä kädellä, jalat suorana, ja sieltä lähdetään ylös vapaalla tyylillä. Yläasennossa jalat ja lantio suorana, tanko hallinnassa, ja sieltä voidaan lähteä takaisin alaspäin. Liike lopetetaan samaan asentoon, mistä aloitettiin, eli lantio, jalat suorana ja tanko hallinnassa.